Tervetuloa sitomaan oranssikultaista supertinseliä. Supertinseli kehiteltiin 1990-luvun alkupuolella ja alkuperäinen malli on Hannu Pakarisen. Alun perin pikkukalajäljitelmäksi kehitelty perho oli väritykseltään hopeamusta, jollaista itsekin käytin aluksi ja toki vielä yhä edelleen tänä päivänäkin. Itsellä on tapana mietiskellä asioita aina vähän eri kantilta perhon sidonnassa ja tätä perhomallia rupesin sitomaan ja käyttämään eri värisävyissä 1900-luvun loppupuolella. Tarkoitus oli aikaan saada todellinen ärsytysperho ja siitä syntyi idea kulta-oranssi väriyhdistelmän. Se näkyy hyvin myös sameamassa vedessä. Todellisen tulikokeen tämä väriyhdistelmä sai vuonna 2000, kun vierailin Kuolan Niemimalla Vartsinajoen taimenleirissä. Siellä oli aluksi muilla epäilyksiä tämän perhon kelpaamiseen luomutaimenelle, mutta pian kommentit muuttuvat, kun sain sillä pyydystettyä komeita taimenia. Väriyhdistelmä kelpaa hyvin istukkaalle kuin luomutaimenellekin. Aluksi käytin pitkäkuitusta flassapoduppikia materiaalina siivessä, mutta myöhemmin se on vaihtunut normaaliin flassapouhun, joka toimii paremmin, varsinkin sidonnan loppukäsittelyn jälkeen. Ja tämä materiaali onkin ollut alun perin originaalimallissa. Koukun valinnassa on erilaisia mielipiteitä. Osa käyttää normaalia pitkää streamer-koukkua ja osa lyhyitä saltwater tai muita vastaavia koukkuja. Molemmissa on puolensa. Taime iskee usein keskelle perhoa ja silloin pitkävartinen koukku ehkä tartuttaa paremmin, mutta huonona puolella on siiven sotkeutuminen useammin koukun mutkaan. Lyhytvartisessa koukussa siiven sotkeutuminen on vähäisempää, mutta kalojen tarttuminen voi olla heikompaa. Kannattaakin kokeilla eri vaihtoehtoja ja etsiä sopiva malli omaan kalastustekniikkaan. Sidontalangan kiinnityksen jälkeen pohjustetaan sillä koukun varsi puolivälin saakka. Otetaan pieni kimppu kultaista flassapou-tinseliä pituudeltaan noin 8 senttiä ja kiinnitetään se koukun varren puolivälin kohdalle nipun puolivälistä, jonka jälkeen käännetään etupuolella oleva kimppu taaksepäin ja lukitaan se sidontalangalla. Pyritään kiinnittämään siten, että se kimppu on koko ajan koukun varren yläpuolella. Otetaan seuraava kimppu, joka on sama vahvuinen kuin ensimmäinen, mutta tuplasti pidempi. Kiinnitetään sen siihen koukuvarren yläpuolelle, että pidempi osa jää osoittamaan sinne eteenpäin, joka käännettäessä taaksepäin ulottuu pidemmälle. Näin saadaan tehtyä koko ajan siivelle lisäpituutta. Kimput kiinnitetään aina reilusti edellisen kimpun etupuolelle ja näin saadaan vietyä aina siipeä hieman eteenpäin, että kaikkia ei laiteta päällekkäin yhteen kohtaan. Kiinnitetään kolmas kimppu paikoilleen ja jälleen on tarkoitus, että uusi kimppu ulottuu taaksepäin pidemmälle kuin alla oleva kimppu. Näin saadaan koko ajan tehtyä siivelle pituutta. Kiinnitetään neljäs ja samalla viimeinen kimppu. Ja nyt on tarkoitus, että tämä kimppu ulottuu taaksepäin kaikkein pisimmälle. Ja kun se on kiinnitetty paikoilleen, edessä pitäisi olla vielä tilaa päälle noin puolen sentin verran tyhjää tilaa. Tässä vaiheessa sidontaa siipi näyttää aikamoiselta sekamelskalta, mutta ei huolta, sitä sitten lopuksi viimeistellään. Tämän jälkeen käännetään perho ylös alasin ja laitetaan sidontalakkaa tukemaan sitä sidosta. Tavallaan ne kaikki näkyvät sidontalangan osat lakataan sidontalakalla, jolloin saadaan hieman lisää kestävyyttä perholle kalojen käsittelyssä.
Seuraavaksi aletaan tekemään päätä tälle perholle. Siinä käytetään puppelitekniikkaa. Ja käytän materiaalina tässä aika karkeaa antron kuitua ja kuidun pituus siten, että se kaksin kerron käännettynä ulottuu korkeintaan sinne koukun mutkaan asti. Eli kiinnitetään se paikoilleen suunnilleen puolivälistä nippua, jonka jälkeen käännetään jälleen taaksepäin se edessä oleva kimpun osa ja kiinnitetään se sidontalangalla paikoilleen. Tällä tekniikalla kiinnitetään niin monta kimppua, että pää saadaan näyttämään tasaisen paksulta joka puolelta katsottuna ylä-alapuolelta ja sivulta. Ehkä semmoinen 4-5 kimppua on sopiva määrä. Kun materiaalit päähän on saatu paikoilleen, on vuorossa enää lopetussolmun tekeminen ja ylimääräisen sidontalangan katkaiseminen. Sitten onkin vuorossa enää siiven käsittely ja nyt selviää syy, että miksi käytetään tätä flassapou-materiaalia. Eli sormien välissä hierotaan tätä flassapouta niin paljon, että siitä saadaan semmoinen suttunen kimppu aikaiseksi. Ja tämä sen takia tehdään, että saadaan perholle hyvää hahmoa ja samalla siihen tulee paljon pykäliä, jotka välkkyy valoa paljon paremmin kuin pelkkä litteä tasainen tinseli. Viimeisenä vaiheena irrotetaan perho sidontapenkistä ja käsitellään sitä hieman saksilla. Eli siipeä leikataan siten saksilla varovasti, että siipi koko ajan kapenee ja pitenee taaksepäin mentäessä. Näin saadaan oikein hyvä ja elävä siipi aikaiseksi tälle perholle. Siiven käsittelyn jälkeen lopuksi vielä tippalakkaa siihen päähän, niin siinä se olisi perho valmiina kesän koitoksia varten ja täytyy kyllä todeta, että tämä on erittäin tehokas perho taimenille. Kiitoksia, että viihdyt jälleen perhonsidonnan parissa.